Tämän tiistain audion aiheena kerrotaan kaikki mahdolliset mun mieleen tulevat asuntosijoittajan potentiaaliset rahoituslähteet. Ostan asuntoja tiistain audio tarjoaa vastauksia asuntosijoittajille ja vuokranantajille askarruttaviin kysymyksiin. Isäntänä tänä Hulu mun ja Suvi Schwabin kolmiosainen Mindset, Motivaatio ja Menetelmät podcast-keskustelu on saanut yli 50 positiivista kuulijapalautetta. Lupasin käydä kuulijapalautteita läpi, mutta kiitollisena näitä on niin paljon, ei niitä oikein pysty tässä käsittelemään ja lukemaan. Mehän keskusteltiin Suvin kanssa itse lukemiemme kirjojen ja opiskelujemme sekä käytännön soveltamisen kautta Saatujen kokemusten perusteella näiden kolmen otsikon maalla. Tämä mielenkiinto oli sen verran kovaa. Katsotaan, tuleeko tähän aihealueeseen vielä jotain enemmän lisäarvoa tuottavaa näkemystä tulevaisuudessa. Helmikuun on alkanut tosi hienosti. Asuntosijoituskirja.fi-sivuston kautta on tilattu kirjoja jokaisena helmikuun kuutena ensimmäisenä päivänä. Samainen Suvi Schwab kuvasi asuntoasiaa videolla juuri, että kaikki hänen tuntemansa todella menestyneet asuntosijoittajat lukee koko ajan kirjoja. Jos asuntosijoittamisen lumipalloefektikirja kiinnostaa, alennuskoodion tavoite. Jos Marko Karton esikoiskirja kiinnostaa, koodi aloita. Molemmat voi tilata asuntosijoituskirja.fi-sivustolta jos joku nyt kellottaa siellä palautteen jättämistä varten minuutteja ja sekunteja, kuinka pitkään kestää, että otsikon mukaista sisältöä alkaa tulemaan, ei kannata jättää niitä palautteita. Tämä on semmoinen mun intohimoinen juttu ja mä höpättelen näissä tiistai-audioissa just niin paljon kuin musta fiiliksen pohjalta tuntuu, että höpöttämistä riittää. Myöskään näiden sisällön tuottamisen kannalta oleellisten sponsoriviestien määrää ei kannata kovinkaan ahkerasti yrittää kommentoida muutettavaksi. Yhtä muutoskommenttia vastaan on sata kiitoskommenttia siitä, kuinka vuosien ja kuukausien varrella näiden sponsoriviestien kautta on asuntosijoittajat ja vuokranantajat löytäneet itselleen lisäarvoa tuottavia palveluja tai hyviä sijoitusasuntoja tai jotain muuta. Kiitos kaikille sponsoreille jälleen kerran. Heillä on oleellinen rooli siinä, että tätä ilmasta sisältöä on kaikille kuulijoille viikosta toiseen tarjolla. Mielenkiintoinen uusi sponsori. Tarvitsetko arvion asunnosta pankkia varten? Pankkiarvio.fi on edullinen ja helppo palvelu tähän tarpeeseen. Täytät vain omat tietosi ja lähetät isännöitsijän todistuksen. Arvio kelpaa niin pankin lainaneuvotteluihin kuin verottajalle tai perun kirjoitukseenkin. Pankkiarvio.fi Haetko tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita? Asuntosalkurakentaja.fi Pärjää sekä valmiiksi vuokrattuja sijoitusasuntoja alle markkinahintojen että uudiskohdeasuntojen alennushinnoin. Asuntosalkurakentaja.fi-sivustolta löytyy myös hyödyllistä tietoa asuntosijoittamisesta. Käy liittymässä sisäpiiriin ja saat tiedot uusista kohteista sähköpostiisi. Fingit näistä saa seuraamalla asuntosalkurakentajaa Instassa, Twitterissä tai Facebookissa. Asuntosijoittajan pankkirahoitus. Suomessa yleisin käytetty vieraan pääoman lähde on edelleen pankkirahoitus. Henkilösuhteinen toimivuus on tärkeää, kun asioi pankin kanssa. Hyviä pankkikontakteja kannattaa kysellä muilta asuntosijoittajilta ja asuntosijoittajien verkostoista. Ammattimaisella toimijalla täytyy olla useita mahdollisia jo suhteet luotuja rahoittajakumppaneita, jotta rahoitusta voi kysyä tarvittaessa useammalta eri taholta. Nämä eri pankit ei aina omien direktiiviensä ja lainan halukkuutensa kanssa liiku täydellisessä synkronissa. Pääsy tuttuun asuntosijoittamisen ansaintalogiikoita ymmärtävään pankkihenkilöön voi olla asuntosijoittajalle kullan arvosta. Pankkirahoituksen hyöty voi olla pitkä laina-aika ja suhteessa elullinen marginaali, mikäli sellaisen lainan onnistuu saamaan. Suomessa on myös tällaisia valtakunnallisia pankkitehtaita, joiden prosesseja voi olla tosi vaikea saada taipumaan asuntosijoittajan ympärille. Paikalliset pankit voi olla joustavampia ymmärtäessään sekä sitä paikallista asuntomarkkinaa paikallista taloutta, sen näkymiä yleisemminkin, tuntee mahdollisesti sinne uusia tulevia työpaikkoja ja tuntee mahdollisesti myös itse sen asuntosijoittajan siellä paikallisesti jo hyvänä asiakkaana. Jos pankkirahoitusta ei järjesty tai sen rinnalla yksi erinomainen rahoituksen muoto on taloyhtiölaina. Sitä voi ajatella kolmella eri tavalla, kolmella, kolmessa vähän erilaisessa tilanteessa. Ja jos ei muuta rahoitusta saa tai yrityksen rahoitus ei kerta kaikkiaan toimi maasuntosijoittamisessa sen ehtojen takia. Eli ensimmäinen on varmaan monelle heti ensimmäisenä mieleen tuo uudiskohde. Taloyhtiölaina uudiskohteessa ei pelasta sen liian huonoa kannattavuutta muiden tunnuslukujen osalta, mutta sopivissa uudiskohteissa, jossa on taloyhtiölainaa, sieltä verosuunnitteluhyödyn laskemisen kautta voi löytyä yhtälö, jolloin sijoitus näyttää kaikin puolin hyvältä. Toinen tapa lähestyä asiaa on sellaisissa tilanteissa, kun kokonainen vuokratalo muutetaan asunto-osakeyhtiöksi ja siinä yhteydessä otetaan asunto perustettavalle asunto-osakeyhtiölle taloyhtiölaina. Tällaisia asuntoja on vuosien varrella voinut ostaa. Esimerkiksi ostan asuntoja kanavien pitkäaikaisten sponsorikumppanien asuntosalkurakentaja.fi ja sijoitusasunnot.com sisäpiirilistojen kautta. Molemmilta taholta olen itse ostanut sijoitusasuntoja. Ja sitten kolmantena vaihtoehtona on vielä ison saneerauksen jälkeisen ajan taloyhtiölaina. Eli näissä kaikissa kolmessa taloyhtiölainassa on pitkä laina-aika, joka ei välttämättä ole ihan varsinkaan tässä rahoitustilanteessa itsestäänselvyys enää kaikille asuntosijoittajille tarjolla. Ja sitten niissä voi optimitilanteessa, lähtötilanteessa olla se asuntosijoittajan tavoittelema velkavipu. Toimitko merkittävän asuntovarallisuuden parissa? kaipaatko kumppania nostamaan asuntosijoitustoimintasi seuraavalle tasolle. Treko keskittyy ammattimaisten sijoittajien asuntovarallisuuden kehittämis- ja hallintopalveluihin. Treko.fi t r e c -O .fi. Mainitsemalla koodin Harri 10 saat 10 prosentin alennuksen Trekon palveluista ensimmäisen vuoden osalta. Trekolla on hyvä blogi. Kannattaa käydä lukemassa kirjoituksia. Kolmas rahoituslähde, minä kutsun sitä yksityiseksi rahoitukseksi. Yksityisellä rahoituksella tarkoitan tahoa, joka tuntee tämän asuntosijoittajan. Tarve tällaiselle yksityiselle rahoitukselle voi syntyä sitä kautta, että pankin rahoituspäätöksen edellyttämät kriteerit ei täyty ja rahoituspäätös on kielteinen. Asuntosijoittajalla voi kuitenkin olla lähipiirissään ihmisiä, jotka luottavat riittävästi siihen, että asuntosijoittajalla on nämä muut tarvittavat kyvyt ja resurssit niin hyvällä tasolla, että todennäköisyys onnistuneen asuntosijoituksen tekemiseen on aito, mutta vain rahoitus puuttuu. Tällainen yksityinen rahoitus voi perustua sen rahoittamiseen, Lainan myöntäjän tavoitteeseen saada sille lainalle, lainatulle pääomalle korkoa. Se voi myös perustua siihen, että esimerkiksi isovanhemmat tai vanhemmat lainaa rahaa asuntosijoittajalle auttaakseen tätä alkuun ja eteenpäin. Yksityiset rahoittajat ei välttämättä edellytä, että asuntosijoittaja toimittaa lainaa vastaan vakuutta, eikä edellytä isoa dokumentaatiopakettia tehtäväksi. Voi silti olla erilaisista varmuussyistä järkevää olla tehdä sekä lainasopimus että tällainen vakuus toimittaa. Tai ainakin siitä vakuus- ja panttikirja tehdä. Tällaista yksityistä rahoitusta saava asuntosijoittaja voi myöskin sen avulla edetä siellä pankkirahoituspuolella, pankkirahoituksen kanssa siten, että hän voi tätä omaa rahoitusosuutta korvata tällaisella yksityisellä rahoittajalle. Pääsääntöisesti tämä ei ole suositeltavaa, mutta se on yksi mahdollinen keino, jos se oma puuttuu tai jos se oma rahoitusosuus olisi olemassa, niin silloinkin voi olla järkevämpi pitää se likviditeetti siinä omassa yhtälössä ja käyttää ja vähän maksaakin tällaisesta yksityisestä rahoituksesta. Yksityinen rahoitus voi olla erinomainen rahoituslähde myös siinä vaiheessa, kun asuntosijoittajalla on jo kokemusta ja omia pääomia niin paljon, että hän voi ostaa kohteen vaikka käteisellä. Jos ne isovanhemmat on jossain kohtaa auttaneet sitä asuntosijoittajaa alkuun, niin menestyvä asuntosijoittaja voi sitten vastavuoroisesti tarjota niille isovanhempien käteissäästölle vähän korkeampaa korkoa, johon pankit ei sitten taas. Pystyt sellaista tarjoamaan. Jälleen kerran muistutus siitä, että niiden isovanhempien säästöillä ei sitten ylettömiä riskiä kannata ottaa. Se voi sitten realisoituessaan kaduttaa todella paljon. Harvalla asuntosijoittajalla on pääsy rahoituskykyiseen ja halukkaaseen yksityiseen pääomaan. Summien suuruudetkin voi olla pieniä, mutta yksityinen rahoittaja, jos sellainen on olemassa, on hyvä siinä mielessä, että mitään tämmöisiä jäykkiä pelisääntöjä sen suhteen ei ole, että saako asuntosijoittaja käyttää tällaista lainarahaa vaikka varainsiitoveron maksamiseen tai remonttikustannuksen kustannusten maksamiseen. Hoida kohteidesi ja vuokrasuhteidesi elinkaaren hallinta kasvavan asiakasjoukon tarpeiden pohjalta jatkuvasti kehittyvän flatkon avulla. Yksityinen vuokranantaja voi käyttää flatkon perustoimintoja, maksutta ja lisäpalveluja joustavasti tarpeen mukaan. Johtava vuokranantaja verkkopalvelu flatko.fi. Sitten hyvin samalta kuulostava rahoituslähde yksityiset sijoittajat. Yksityiset sijoittajat poikkeaa yksityisestä rahoituksesta siinä mielessä, että rahoituksen perusteena ei ole se luottamus tai halu auttaa sitä tuttua läheistä asuntosijoittajaa vaan ihan puhtaasti tuoton tavoitteleminen. Yksityiset sijoittajat on varakkaita yksityishenkilöitä, joilla on pääomia, mutta ei aikaa halua tai osaamista harjoittaa asuntosijoitustoimintaa itse. He hakee tuottoa sille lainaamalleen pääomalleen. Rahoituspäätöksen taustalla voi olla tavoite saada parempaa tuottoa kun vaihtoehtoisista sijoituskohteista saisi, tai sitten hajauttaa niitä pääomia ja riskiä erilaisiin omaisuuslajeihin ja instrumentteihin. Yksityisiä sijoittajia voi olla esimerkiksi lääkärit tai yritysjohtajat tai oman yrityksensä tuotoilla tai myynnillä vaurastunut yrittäjä. Yksityisten sijoittajien vaatima korko on todennäköisesti suurempi kuin pankki ja yksityisen rahoituksen Mut mikäli sitä pankki- ja yksityistä rahoitusta ei ole saatavilla, yksityisten sijoittajien rahoituksen käyttö on asuntosijoittajalle yksinkertaista matematiikkaa. Jos asuntosijoittajan laskelma riittävän suurella varmuudella kattaa yksityisen sijoittajan lainapääoman korot ja lyhennykset, yksikään asuntosijoittaja ei taida rahoituksesta kieltäytyä vaan sen takia, että hän haluaa menettää ne omat kannattavat kohteensa varmistaakseen, että joku toinen yksityinen sijoittaja ei saa tuottua. Yksityisten sijoittajien rahoitushanojen aukaisemiseen asuntosijoittaja voi joutua tekemään jonkin verran myyntityötä, jolla hän vakuuttaisi sekä pankin takaisinmaksukyvystään että läheiset asuntosijoittamisen osaamiskyvyistään nämä yksityiset sijoittajat eivät välttämättä omaa kaikki sellaisia pankin prosesseja, eikä heillä ole tätä läheisten tuntemusta henkilökohtaisesti siitä asuntosijoittajista. Yksityisen rahoituksen ja yksityisten sijoittajien rahoituksen välimaastoon on vähän vaikeaa vetää selkeää rajaviivaa. Toisessa ääripäänsässä voi olla kysymyksiä esittämätön ja ilman dokumentteja rahaa lainaava isovanhempi, Toisessa ääripäässä voi olla ammattimaisesti toimivien yksityishenkilöiden joukko, joilla on yhteisesti mietityt toimintaperiaatteet ja valmiit prosessit dokumentteineen tällaisen rahoituksen myöntämiseen. No sitten vähän lisää ideoita toiselta asuntosijoittajalta saatu rahoitus. Vaihtoehtoisena rahoituslähteenä voi toimia myös toinen asuntosijoittaja. Välillä yhdellä asuntosijoittajalla saattaa olla pitkiä kuivia kausia ilman yhtään uutta kohdetta, me ei ole vaan löytynyt, mutta seuraavalla hetkellä saattaakin käydä niin, että pöydällä on kolme erinomaista asuntosijoitusdiilia. Kun sitten kohdalle osuu toinen asuntosijoittaja, jolla on kuiva kausi rahoituksen osalta, niin näitä resursseja voi yhdistää ja voi onnistua toteuttamaan nämä kaikki kolme kannattavaa asuntosijoitushanketta. Tällaisia vaihtoehtoisia esimerkkejä voi keksiä useita. Nämä tällaiset rahoitukset toiselta asuntosijoittajalta ne voi toteutua perinteisellä tavalla rahaa lainaten, josta maksetaan korkoa, tai sitten voidaan sopia erilaisia tuottojen ja riskien prosentuaalisia jakoja. Jos rahoittajana olisi tosiaan toinen asuntosijoittaja, tällä todennäköisesti olisi normaali ja parempi kyky hahmottaa sen toisen asuntosijoittajan esittelemän löytämien kohteiden potentiaalin suuruus ja riskien hallittavuus. Jos tämmöinen yhteistyö on ihan alkutaipaleella, niin sitä ennen kuin lähdetään niitä pääomia sijoittamaan, niin molempien on syytä vähän nostella sitä toistehäntää ja tarkistella niitä referenssejä ja vähän käydä kaavilla ja kaljalla yhdessä ja käydä yhteisiä arvoja ja toimintaperiaatteita läpi. Ja jonkinmoinen yhteistyöpaperikin kannattaisi laatia semmoisia tilanteita varten, jos vaikka toinen sattuisi ajamaan hirvikolarin. Niistä ei koskaan tiedä, ne voi kaikille sattua. Myyjän rahoitus, ettei unohdeta sitä, siitä oli muutama Jakso takaperin rahamediasta luettuna myyjän rahoituksen yksi kirjoitus. Asuntosijoittajan rahoituksessa on mahdollista käyttää myös myyjän rahoitusta. Tämä edellyttää myöskin suurta luottamusta sen myyjän ja asuntosijoittajan välillä. Valtaosassa tapauksissa tällainen luottamus ei synny nopealla tahdilla. Eli se voi edellyttää ajan kulumista, ellei sitten ole jotain muuta yhteistä tuttua tai taustaa, jotka tätä luottamuksen synnyttämisprosessia voisi nopeuttaa. Myyjän rahoitusta havittelevan asuntosijoittajan kannattaa kärsivällisesti käydä tapaamassa myyjää, jutella mukavia, ottaa vaikka sinne oma puolisko tai lapsi tai lemmikki mukaan. Ensin toiselta osapuolelta myyjä lupaa kysyen, eli tällaisilla tavoilla voi sitä luottamusta ja sellaista positiivista yhteistä sidettä siihen suhteeseen kehittää. Viimeisenä mun keksimänä ideana yhteisyrityksen kautta toimi, toimiminen, eli jos ollaan sen verran pitkällä asuntosijoittamisen kehityspolulla, että henkilökohtainen lainatappi on jo täynnä, niin sitten yhteisyrityksen perustaminen jonkun toisen pääomaa ovaavan kanssa tai asuntosijoittamasta ymmärtävän kanssa, niin niissä tapauksissa osakkaaksi tuleva voi tuoda siihen yritykseen pääomaa ja sitä kautta toinen asuntosijoittaja voi lähteä toteuttamaan hankkeita ja kasvattamaan yrityksen toimintaa tai sitten osakkaat voi olla molemmat aktiivisia. Osakkaita voi olla useampia. Kaikilla voi olla jotain asuntosijoittamiseen, vuokraustoimintaan liittyvää lisäarvoa tuottavaa osaamista, panosta siihen yrityksen kokonaisuuteen. Eli tällaisella pääomalla voi myöskin toimintaansa kasvattamista jatkaa. Vähän normaalia pidempi tiistai-audio, toivottavasti joku sai näistä erilaisista rahoituslähteistä ideaa oman toimintaansa jatkamiseen, kehittämiseen, kasvattamiseen. Moro!